Se on Mr. Ripo tässä, moi. Nyt äänet, olkaapa hetki hiljempaa siinä. Niin, nyt pelataan tästä Superhot-peliä. Tää on tämmönen räiskintäpeli. Mennään hardilla, koska... No miksikä ei? Mä voin oikeesti valita tähän niinku vaikeustasoon, sit mä voin valita, että onko se niinku klassista vai... Kuka nyt lähti? Mitä? Heittele mua ykulla. Mitä? Mua on räiskintä. Hetkinen, otetaan uusiksi, mä en pääs pois tuolta. Mitä? Ottakaa pieni hetki. Noniin. Otetaan easyllä. Mikä tää oikari tässä oikein? Mikäs tää? Eikö mä ottaa tää? No niin. Eikö täällä pysty tähtäämään? Ei. Mä en haluu mitään. No ottakaa pieni hetki. No niin. Hetkinen. What? Mikä se on? Mikä olet? Voi. Se on tommo... Boy, already. Otetaan tää. En ota tuota sitten. Vedetään niinku oikealla taavanterilta. Mitä? No elää nyt oikeesti. No niin. Täällä ei oo mitään. Me ei pullolla tehdä mitään. Mikä olet? Nyt talo. What? What is this? Mä heitin sitä herraa, josta jollain... Tai joku tämmönen kuukauden. What? Oh yeah, boy. Onks täällä monta kertaa hyvä?
Missä se on se? Mikä? Mä saan. Voi. 10 pistettä. Pitäis kimpas vähän. Ei, miksi mä heitin se tonne? Hyvä, minä silloin pessää palloa mailla. Wait minute. Kahdeksan tyyppiä enää. Mä en tiedä, miten mä onnistun feilaa tän koko ajan. Okei. Okay. Niin, mulla on toi. Pääsis mä nyt niinku tyyli uuteen kenttään? Niin, tää toimii näin. Niin tossa ylhäällä näkyy toi vasemmassa läärännossa toi ihme mikä kellomittari juttu toi jo. Koska me tarvitaan kuitenkin joku juttu, millä me heitetään tyyppejä. Niin Sotamontereella löykettiin ja kehitellä. Catch! What the... Heitin mä päästä. Se meni rikki. Meidän pitää etsiä jotain, millä me ammutaan niitä. Meillä tällä hetkellä aikaa 0. Tuudi. Mennään ylös. Koska siellä on varmaan ehkä turvallisempaa. Ehkä. Silloin katana, herranjesta. Boy. Hermanne. Missä se katana on? Ette ota sitä. Nyt meidän pitää sakkia joku ase. Mitä? Oi jumalista. No niin. Nyt jatketaan. Mikä tää survival mode on? Mikä
Silloin pesäpalloa mailla. Oh damn boy. And you are... Mitä? Voit niitä. Mut hei, jos tykkäsit videosta, niin heitä peukkua ja kommentoi, haluatko lisää tällaisia pelejä. Ja niin te saatte päättää mulle pelejä, että se saattaa olla niin käytössä ihan mitä vaan pelejä. Siis on se ja sama, että päättäkää mulle ihan mitä vaan pelejä, mä pelaan niitä. Jos on just joku päättää Growtopia-peliin, niin mä pelaan varmaan 9 sitten ja seuraavassa jaksossa sitten varmaan pelataan toista pelejä tai jotain tällaista. Mutta te saatte päättää sen mulle. Nähdään videon parissa, se on Mr. Hipo.